Tästä ollaan täällä Majaaman pyynnissä täällä Itä-Suomessa. Justiin passiin lähes tuossa, en ole kyllä käynyt kahta, mutta tuohon jäi viime vuonna meillä Majaavi, että eiköhän siellä vielä sillä vanhoja suksen jälkeen, että siellä joku käynytkin. Kokeilin tuossa justiin kivääriä, niin kyllä sekin näyttäisi olevan kohdalla. Mä tuohon 60 metriä oli matkaa, niin tuohon keskelle mukia tähtäisin, niin tuohon on kohdalle osu. Se aika hyvin on kohdalla. Tuu vehkeet kasai menoksi. Aika vähissä rupeaa lumia olemaan jo, mutta että tien pohja on vielä ihan hyvää hiihtää. Tästä ei päässyt puolitoista kilometriä nyt hiihtomatkaa, ei päässyt lähemmäs auto. Tämä metässä kyllä paljon pääsee enää hiihtämään. On ensimmäinen paikka nyt katsottu, eikä ollut. Se on 20 pesää kilometrin matkalla ja ei ole majaa vielä tässä. Se on ilmeisesti alakutalavesta joku ampunut. Syksystä syönnöstä, mutta sitten ei ollut sen tuoreempaa, ei ollut ollenkaan. Sitten varmaan joskus marras-joulukuussa ammuttu tästä majaa. Sitten lähtee seuraavaan paikkaan. Sehän lähti sittenkin hyvin. Ei nyt tänään mistään löytyä majaa vai monta paikkaa sitten. Tämä oli vähän epävarma, siinä on viikko sitten joku käynyt ja mä ajattelin, että varmaan ammutti tästä. Mä en kuitenkin passiin tuonne alemmas. Olisiko ollut puoli kilometriä tuolla päin passissa. Sitten että rupeaa pimeä tulemaan, niin siirryin vähän tänne päin, missä oli kanssa syönnöstä. Yhtäkkiä rupesi hännällä hakkaan vielä tällä pari sataa metriä ylempää. Sitten varovasti siirryin tänne. Lähti tästä, tuolla oli itse. Silloin se lähti tästä, sitten mä näin kun lähti vanaan uimaan. Sitten hakkas hännällä tulla tuonne päin. Kävi tuolla 100 metrin päässä verran 10 kertaa metti hännällä. Sitten mä vaan jäin paikalleen tuohon, niin yhtäkkiä nousi tähän samaan kohtaan mistä lähtikin. Näin tuossa, että siinä on majaava hahmotus. Sukset tulee metässä, jos joku löytäisi ne vielä. Tahtunut päästä suksella ihan perille asti. Joo, mutta ei mitään, ei muuta kuin autolle päin. Suksista on vaan hyötyä vielä. Tää ahki on vettyä perässä. Paljon raskaampi jos kantaa. Ne puussa tuo elukka. Tän verrankin on lunta mitä tässä.
yksi paikka tässä on. Tuolla notkossa menee semmonen pikkuinen puro ja siinä jos lintu me täällä oltiin, niin löydettiin se paikka. Ei ole tullut vaan ikinä keväällä käyty jo kahta, että onko siinä majaa vielä ollut sitten sen jälkeen. Lunta vielä täällä. Sitten kun menee 5 kilometriä länteenpäin, niin ei ole yhtään lunta. Vaihtuu ihan tässä. Venäjän raja on tuossa joku muutama kilometri. Ihan tässä rajan pinnassa on lunta, mutta ei tuolla ollut 10 kilometriä länteen, niin ei yhtään. Vielä tästä katsoin tuolla. Tästä puron taisi löytyä. Sitä löytyi karhun jälki. Siitä on mennyt. Siinä oli äsken hirveen jäljet, mutta mä katsoin, että nääkin on, mutta karhun jäljet nää. Tuosta näkyy hyvin tuolla kynnenjäljet näkyy tuossa. Hirvetkin vähän rypeilyt tuossa.
sieltä löytyy patoakin tästä. Se on jännä, kun se syö, on tullut puolen kilometrin matkalla padon alapuolella helvetisti, mutta se yläpuolella ei niinkään. On siinä kyllä. Tuolla näkyy muuten padon takana, tuossa 100 metrin päässä näkyy pesä. Mä jätin nyt ne sukset tuonne alemmalle. Sukset tää on myös tulva-aluetta. Mä en tiedä. Mä pääsen tästä kiertää tuolla. En tiedä tuleeko se sitten tuolta. Se on, että se tulee tuolta yläpuolelle pesästä, että se on käynyt tuolla asti. En mä tuolla alalla en nähnyt mitään pesää. Nyt hakee sukset takaisin, ei tuosta uskalla mennä yli. Vanhempaa syönnöstä täällä. Mä oon sitten pesältä semmosen kilometrin tullut tätä samaa. Samaa puroa, niin täällä on taas. Tästä voi löytyä vielä uusi paikka. Ei löytynyt enempää tästä purosta kuin se 3 kilometriä hiihin tuolta. Mitään lampeja tuolta, jatkuu tuolta lammen päässä puroon. Täytyy käydä sieltä vielä kahtoon, kun siellä on joskus ollut majaa vielä sillä kilometri tuosta lammesta tuonne. Tässä paikassa kyllä moneen vuoteen ei ollut mitään niin vanhoja kantoja. Se on varmaan 5 vuotta kun mä oon käynyt tässä viimeksi, niin silloin oli tuoretta syödöstä. Se sen jälkeen on näköjään ollutkaan. Ilveksen jäljet sinne.
Siinä on ilves mennyt ja toista rajatta myöten mennyt karhu. Ei ole tässä majaa, tässä on ollut. Tuossa näkyy semmoista viime vuoden vanhaa tai olisiko viime kesästä sitten syönnöstä. Ja tuolla näkyy kanssa, mutta ei ole. Ei tässä ole kyllä nyt mitään, siinä on ruokavarasto siinä on käyttämättä tuossa. Näkyy tuolta jääalta noita risuja. Luoti tuo Sierra Matchking reikäpää. Tää majaava homma 5-7 mä ammuin 52 grainia Sierra Matchking. Aika tarvii epäillä, että jääkö se tuohon osunut. Suolet tuonne, mutta